No kun me tehdään näitä suojattuja tuotteita, niin lähes kaikki tuotteet on hitsattuja rakenteita. Ja silloin on tietenkin tärkeää, että ne laitteet, joilla niitä hitsataan, niin ne toimii, ne on luotettavia. Yhtiössä on käytetty viimeisen 10-15 vuoden ajan Kempin hitsauslaitteita. Tänä päivänä ei varmaan kukaan hitsareista suostuisi mitään muuta kuin Kemppiä käyttämään. Meidän suurin kehityskohde on tällä hetkellä hitsauksen automatisointi. AX on erittäin käyttäjäystävällinen, hyvin säädettävissä ja Okotekilla erityisesti alumiinin hitsauksessa täydellinen työkalu.